Tervehdys rakkaat kanavani seurat ja tervetuloa tämän lauantaisen Animal Crossing-striimin pariin. Jatketaan melkein siitä, mihin eilen jäätiin. Kyllähän mä tänäänkin olen pelannut tässä päivän mittaa, koska en osannut pitää näppejäni erossa Animal Crossing New Horizons-pelistä. Lailla huumeen se kutsuu luoksensa tekemään söpöjä juttuja ja pistää omaa kaupunkia etenemään täällä ihanalla saarella, jossa kaikki on ihan hyvin ja ei ole kenelläkään mitään hätää. Ottakaa me hörppy lauantain kunniaksi. Tällä kertaa juomana on Pöhjala Panimon Galaxy Imperial IPA, nättiä, utuista, herkullista olutta. Grönlanti lentokenttä on auki vierailijoille, joten siitä sitten, jos haluat tulla käymään, niin pitää varmaan laittaa sen muistutus tohon. Nintendo Friend Code SV1736. Mä en taas muista sitä. Tie mulle näyttää Amarilloon, sinne kuulun kuin puolukat hilloon. Tie mulle näytä Amarilloon, ja luoksen neidon kauneimman. Shalalalalalala. Ui, kattokaa, siellä se odottaa tällainen tarantulalainen, joka pistää meidät kuoliaaksi, jos emme saa häntä kiinni, mutta me saadaan se kiinni. Pertti, ei saatu! Siellä on yö. Mitäs meillä yöaikaan tulee erilaisia? Perkele, minä sinut nappaan kyllä. Pitäisi pakoon! V2, kiitos. Lauluhetken myöhemmin tässä tulee kertaheitolla parempaa viihdettä kuin Masked Singeristä. Kyllä. Kiitos. Jos tulee noin viralliselta taholta kuin V2-fi-osoitteesta, niin se on totta. Minä saan vieraata nytten. Jaha, Kyrvätsalosta meiltä tulee pulihessu täältä. Tuleeko joku päivä karaoke-striimiä? Ei helvetissä tule. Oho! No nyt tuli nopea jätkä sieltä. En mä halua ton näköistä tyyppiä mun kylään. Mut mennään sitten. Missä helvetissä? Miltä se näyttää, kun kaveri on kylässä? Se on! Oho, sori. Tulee lisää vieraita. Voi ei. Tää on vähän kyllä Nintendo-maista, että joutuu tällaisen ruudun katsomaan, kun joku on tulossa kylään. Hän näyttää sen tää ihmiseltä toisin kuin se pulihessu, joka pelottaa ulkoisella olemuksellaan. No herrane. En. Pertti Pasanen. Keskeyttävät mun chattituokiot. Mitä sä voi tehdä sitten, jos koko ajan tulee lisää jengiä? Ja nyt tulee Markus kylään sieltä. Mahtavaa. Joo, koronavitsit vois kyllä aloittaa taas, niitä ei ole hetkeen kuultukaan. Nyt on ok taas nauraa pitkästä aikaa. Aika on kulunut tarpeeksi. No onpas Markus hehkeenä. Voi hyvänen aika. Ei tietoakaan rasvamaksasta. No terve, pojat. No kun sieltä nyt tulee? Kryptonin asukas Felis Leo. Tästähän tulee sosiaalisin videopeli, mitä mun striimissä on ikinä tehty. Oho. Ei jumakauta. Mut hei, ottaas pieni hetki. Meillä saattaa tulla uusia ihmisiä tänne. Ei jätkä, Monttu tulee Olutsaarelta. Tietysti sen oluen, se on korona. Aika siistiä. Mitkä on Jarkon tunnelmat? Sekavat! Feelisille sun pitää mennä mun telttaan laittaa, näin nää urpat pölliin nää kaikki. Ha ha ha.
Mun pitäis käydä hei pieni hetki. Mä käyn laittaa tavaroita mun telttaan, rakkaat. Ja mä tuun hakemaan, mä tuun kohta takas. Pudottelen tänne vähän. Mulla ei oo vielä mitään. Kattokaa mun kala. No eikä oo. Siis eikö tää aina mukaan? Mut mihin mä laitan sitten nää tavarat? Starve. Oh. Siis eikö. Nyt Nintendo. No pitää käydä myymässä. En mä saanut. Älä vielä pudota, Felix Leo. Mulla on taskut täynnä, eikä tää aina mun antaa tehdä näille tavaroille mitään, kun täällä on vieraita. Nyt mä menen äkkiä käymään, jos sen tää kauppa voisi ottaa vastaan mun pari myyntiä. Pieni hetki. Jos tää sanat on törkeitä käytössä, kun mä menen myymään tavaroita, niin sitten en tiedä, mitä tapahtuu. Nyt mun pitää onnistua kirjoittaakin jotain. Ei. Jää no. Mitä tässä voi tehdä nyt, kun nämä urpat on täällä? En mä pääse pois. Nintendo pannaa meidät kaikki. Ei mut hei, tosi kiva puhe, kun kävitte. Nyt kello on tosi paljon. Mä voisin mennä nukkumaan käymään. Mikä näistä auttais mua ajamaan nää helvettiin täältä? Ha! Ovi on auki! Pääsin. Kuka täällä kirjoittelee mun seinällä? Tulkaa kalastaa. Sä pelotit kalan pois, idiootti. Perttiä minä en osaa. Kiitos. Sä kaaduit mun puun. Rajat kiinni äkki. Mä näen tästä painajaasi ensin. Markus, ei sillä ole kirves. Ei tää ole se peli, mitä mä haluan pelaa. Hieno kala. On oikein hieno kala. Mä ymmärrän, miksi sä oot siitä ylpeä. Sulla on ase. Ei tarvitse kastella. Meri on jo märkä. Ei tarvitse kastella yhtään. Meri on tarpeeksi. Kiitos. Hyvää työtä teet. Noin nyt on meri märkä. Kiitos kovasti. Ei, älkää kastelko sitä merta. Älä kastele toisen jalkoja. Voi hyvän aika, mikä vitun lastentarha tää on. Hei, ootte sitten tavannut mun kaverin? Tää on hauska. Tää on Charlize. Et kastele Charlizea. Siinä. Ai, sulla oli se fanipaita, en mä vois sua tappaa. Tulkaas kattoo, mulla on täällä nuotio. Te varmaan tykkäätte nuotiosta hirveästi. Et sammuta sitä. Ette sammuta mun nuotio, kiitoksia. No, älä sammuta sitä. Jestas, mikä. Entäs mä ite lähden karkuun täältä? Please close the gates. Vittu toi paita. Mä oon jumissa näiden välissä. Markus osasi melkein käyttäytyä. Yritti tappaa kirveellä, mutta osasi melkein käyttäytyä. Noniin, Markuksella ei ole sitten Amarillon portit auki näköjään. Joten mennään sitten Kryptoniin. Voi ei. Ette kiusa mun ankkakaveria. Olkaa hiljaa. Felix Leo nukkuu. Ja Monttu löysi valon katkaisijan. Se pysyy viihdyttyneenä sen kanssa 1,5 tuntia.
Feedisille ollaan bidee täällä. Tällainen kyykkyvessa täällä sängyn jalkopäässä. Se on kätevä. Kyykkyasennossa kaikki tulee helposti ulos. Ihana, että ollaan kaikki täällä. Otetaan kaverikuva. Ottakaa paras asento ne rakkaat. Ja poseeratkaas kanavalle. Olisiko liikaa, jos joku juoksisi tämän nätin tulppaani pellon läpi? Älkää tallako tulppaaneja. Varokaa petunioita. Muistatteko, mitä kävi kummiselle, kun se juoksi tomaattiköynnösten välissä? Se kuoli. Voi ei, se on haudannut tänne jonkun. Ai kauheeta. Eikö sä tiedä, että ei hiekassa maadu ihminen? Se vaan mätänee ja haisee siellä. On rajattu kiinni, hyvä. Noniin, eli nyt päästään sitten pelaamaan Animal Crossing. Tervetuloa Animal Crossing -striimiin näin lauantain ratoksi. Tehtiin juttuja pariskuntana. Pariskunta. Siinä on se Jenni Vartiosen siinä kappalassa sellainen hässä. Eli me saataisiin mitä me tähän vaadittiin? Iron nuggetteja ja hardwoodia. Eli me tarvitaan hardwoodia. Kyllä mä tiedän, mistä hardwoodia sais. Se olisi niin kuin kun on penis erektoitu, niin sitä kutsutaan niin kuin hardwoodiksi. Moi! Ei! Älä suutu! Herran aika se suuttu! Kauan! Ei! Mä en sitä enää. Mä oon pahoillani. Se oli vahinko. Ne kolme ekaa kertaa ei ollut vahinko, mutta se viimeinen lyönti oli vahinko. Mä en tiedä monta, kuka sellaista piti päällä, mutta siis se oli siis tosi törkeetä. Oli sille, että mä raportoisin saman tien Dindendolle, herra Dindendolle, raportoin, ja sanoin sille, että niin, voitko tehdä jotain. Että niin, meidän koko perhe oli pelaamassa, ja ne tietää, että mun nimi on Jarkko. Ja ne näki sen painon, niin lapsethan itki sitten koko illan aikaa siinä, ja vaimo oli silleen, että niin, miksi et sä oot kertonut mulle, että sä oot homo. Sä sanoin, ei! En mä oo homo, toi oli vaan lukee painot, että mä oon homo. Mä rakastan suo, mä rakastan naisia. Sanoin, että niin, mistä ne sitten laittaa sen painon, jos sä kerran, että on homo. Koko ilta meni taas selitellessä siinä sitten. Mennäs Kyrvätsaloon käymään. Tiesitkö, että Switchiin voi kytkeä minkä tahansa näppiksen? Oli kiva. Kiitos kaikille ja jatketaan ensi kerralla. Minä rakastan teitä. Moikka.